Hei, eli tää on mun ensimmäinen Sims-video ja mua vähän pelottaa mitä tästä tulee, mutta tänään on siis tarkoitus rakentaa kylpylä, josta tulee sellainen moderni ja tää väri on nyt sellainen puun väri, mutta tehosten värinä sitten vähän mintuvihreitä ja turkoosia tonne noin, koska ne sopii ehkä mun mielestä ihan hyvin yhteenkin. Ja no joo, mä halusin tosta sellaisen vähän erinäköisen, että toi arkkitehtuuri ei ole sellaista, mitä tulee ihan aina vastaan. Ja joo, sit mä tein tuollaisen tosi matalan katon tonne ja yritin tehdä tuohon viereen tuollaista toistakin. Ja mä tein noista tollasia vähän hassuja kattoja, mutta ihan kivahan niistä tuli. Ja no sit mä laitoin tuohon tollasen, yritin tehdä tosta tollaista hienoa ja yritin sählätä jotain. Mutta luovutin loppujen lopuksi, yritin tehdä edelleenkin jotain, mutta luovutin loppujen lopuksi ja laitoin siihen tällaiset lasiaidat, jotka ei ole kylpyläpäivästä edes. Ja mä käytän tossa siis kaikkea muutakin kuin pelkkää kylpyläpäivän juttuja. Eli siellä on kaupunkielämästä ja duunipäivästä ja ties mistä kaikkea. Mutta eniten kumminkin kylpyläpäivästä, että joo. Ulos mä halusin tollasen lautaverhoilun, toi on tommoista jännää lautaa, toi ei ole ihan mikään peruslauta juttu. Ja toi on mun mielestä se on semmonen moderni lauta-asia. Ja sitten yksi tehoste seinä sillä värillä, mitä tonne tulee olemaan tuolla. Ja joo, mun äänistä meinaa lähteä vähän, että älkää välittäkö. Ja muutenkin mun tää äänityssysteemi on nyt tosi surkea, mutta joo, ikkunoita lisää vaan ja se on ihan hyvä toi seinä täyteen ikkunoita. Ja tossa on siis noin 2 koodia, mitkä mä tein just ja joo. Elikkä tuolla toisella noista saa siis kaikki esineet, jota ei olisi tarvinnut siis edes tehdä, koska mähän on nyt rakennustilassa, eli mä saan kaikki ura-palkintoesineetkin jo, mutta mä jostain syystä sen nyt tein tossa kumminkin. Ja sit mä tein ton, että näkyy kaikki piilotetut esineet, eli sellaiset, mitä ei normaalisti näkyisi, eli esimerkiksi sellaiset jotkut kaupunkielämän kojut, mitä ei nyt normaalisti tuolla valikossa yleensä ole, niin sellaisia sit saa tuolla koodilla näkymään. Kukkapenkistä mä yritin tehdä tuollaista hienoa valosysteemiä, mutta siihen ei sopinut noi valot ollenkaan. Kunnes mä sitten tein tosta vähän tollasen harvemman, eikä laittanut niitä niin tiiviisti, ja noi tuli tosi nätimmin tuossa kyllä tokalla yrityksellä tohon, että siitä tuli ihan kiva. Ja sitten mä etin siihen jotain kasveja, ja päätin laittaa tollasia pieniä palmuja. Onkohan noi palmuja? Joo, no, sit mä sähläsin jotain, ja tein tosta tollasen. Ja sit mä rupesin sählään nurmikon kanssa, eli nyt toi nurmikko näyttää ihan kamalalta, koska siinä ei nyt ole oikeaa nurmikkoa edes. Vaan se on mun hieno yritys tehdä tosta nurmikko, tai tollanen samanlainen. Mä en tiedä miksi mä en vaan laittanut sitä samanlaiseksi, mutta se nyt jäi sitten tonne kummittelemaan toi erivärinen ruoholäntti. Mutta sitten vähän jotain palmuja tonne muutenkin. Ja sitten ajattelin vielä laittaa tonne sitten tollasen, niin noi palmut on mun mielestä ihan kivat ja toi tie, minkä mä tein. Sitten mä rupesin tekemään jo tätä sisätilojen pohjaratkaisua. Tuohon tuli eteinen ja toi on niinku pukukopit sitten tossa tuleva. Ja sitten mä mietin, että miten mä laitan ne hierontapöydät tai tuolit. Ja sitten mä ajattelin, että mä teen tällaiset puoliseinäsysteemit tohon, että se tulee niinku kivasti kaikki tonne noin. Ja pukuhuonetta mä rupesin sitten muokkaamaan, että naisten ja miesten pukkarit olisi aika samankokoisia, että sitten mä joudun vähän suurentaa koko taloa, että mä sain niistä hyvät, mutta joo. Tää on vähän semmonen pienempi kylpylä, eli tänne tulee 1 suihku ja 1 vessa per puoli. Ja no joo. Sitten mä tein tollasen niinku kylpyosion, eli tonne tulee ne kylpyammeet, joissa voi ottaa vaikka muuta kylpyjä. Ja sitten mun oli pakko katsoa minkä kokoinen sauna on, koska mä en yhtään muistanut minkä kokoinen sauna on. Ja sinne tulee sitten saunakin ja no joo. Ja yläkertaan mä sitten laitoin vaan pari huonetta tolleen hienosti, koska sinne ei nyt mitään erikoista tarvita. Ja no joo, sitten mä rupesin pistää ovia tänne, eli noi pukuhuoneiden ovet on nyt sitten tollaset teemaan sopivat, eli mä vaihoin niiden värit nyt tollaseksi mintunvihreiksi. Mä en oikein tiedä mikä väri toi nyt on, mutta on kumminkin. Ja puun väriä paljon tulee olemaan täällä, melkein kaikki seinät. Ja tää seinä oli ongelma, mutta sitten mä lopuksi laitoin vaan siihen tollasta ja toikin seinä mä mietin pitkään mitä mä siihen laitan. Ja päätin sitten, että toi väri sopii tonne hyvin tehoste seinäksi taas, mutta no joo. Ja
Toi lamppu oli siis vähän väliaikainen, mä yritin etsiä jotain kivaa lamppua, mutta mä en oikein tykkää mistään noista lampuista, mitä tuolla on, joten siitä tuli taas pikkasen ongelmallinen kohta. Mutta siitäkin selvittiin ja sitten mä laitoin tuonne seinälle tuollaisia pieniä seinälamppuja. Ja sitten laitoin ikkunoita, joista tuli kumman paljon valoa ja ei ollut enää ongelmaa valosta ainakaan päiväsaikaan. Mutta joo, no sitten mä etin niitä hierontapöytiä ja laitoin ne tonne. Ja hierontatuolitkin pääsi tonne jo. Ja no sitten mä halusin tehdä tonne sellaisen hyllykön, näette kohta millaisen. Mutta siitä ei tullutkaan mitään, eli näette mun huonoin yrityksen tehdä sellainen hieno lokerikkohylly. Ja lopulta se olikin vain yksi pöytä sitten. Elikkä joo, tosta pöydästä siis piti tulla se. Siihen mä laitoin kynttilöitä, suitsuketta ja pyyhkeitä. Ja toi ei jotenkin näyttänyt oikein kivalta ja toi näytti jotenkin tosi just tommoselta tönkältä hyllyltä. Joten mä otin sen pois ja laitoin vaan ton yhden pöydän tohon. Lattia on siis ruskea, mutta se itse asiassa vaihtuu jossain välissä, aika loppuvaiheessa, koska mä löysin kivemmän lattian tänne, joten näette sen sitten. Ja joo, sitten mä katsoin nämä kylpylän vaatimukset ja ne oli jo täytetty, joten ei huolta, voin tehdä mitä haluan. Ja no joo, sitten on tossa noita penkkejä ja jotakin muuta turhaa ja mä laitan tämmöiset läpinäkyvät ovet noihin suihkuihin, koska no ei simittiiraille nyt toisiaan tuolta. Ja no juu, elikkä tonne tulee siis yksi suihku ja yksi vessa per naisten puoli ja per miesten puoli, ettei tuu montaa suihkua ja näin, koska toi on varmaan semmonen pienempi kylpylä sitten. Ja sitten tonne valaistusta ja penkit, tollaset ottomaanit, joissa voi istuskella ja vaikka nukkua. Ja sitten peilejä yritin laittaa tolle, että tulisi 3, mutta laitoinkin sitten loppujen lopuksi vaan yhden peilin per seinä, ettei tuu tommonen, mun mielestä toi näytti jotenkin tyhmältä, joten en laittanut. Ja loput seinät sitten laitoin puuväriseksi kanssa. Ja sit mä halusin tehdä tonne tollasen suihkulähteen, laitoin tollasen pallojutun ja tommosen laatan ja siihen ympärille tollasen rinkulan ja sitten tollasen vesiputous, tommosen vesiseinämän, mikäli onkaan. Ja sit tuli mun mielestä tosi kiva silleen, että se on erilainen. Mut noita mä oon kyllä nähnyt aika paljon, että en mä nyt tiedä, onko se kovin erilainen, mutta ihan kiva. Sitten tätä kylpyhuonetta, missä on siis kylpyammeita, mä rupesin tekemään kanssa. Ja sinne sitten tollasia kaakeleita seiniin ja lamppuja vähän ja 3 kylpyammetta. Mä tiedän, että ne simit ei kylvä siellä samaan aikaan kumminkaan, mutta onpa kumminkin isossa nyt jotain täytettä tilalle. Ja sitten vähän sen, tonne tuli siis juomatarjotin myöhemmin, mutta siis noita juomatarjottimia, jotka tuli siis tässä kylpyläpäivässä, mä rupesin täyttää joka paikkaa, siis mä tungin niitä aivan jokaiseen kolkkaan tonne, että ei voi mitään. Tossa välissä tohon tuli baaritiski ja sitten tohon mä laitoin oven, mistä pääsee tonne vielä tuolta eteisestä. Ja no joo, elikkä tonne mä sitten laitoin loppujen lopuksi vielä sellaisen hyllykön, mihin tuli sellaisia, mitä ne on, juomia, mutta sitä ennen mä tein eteistä ja laitoin sinne jonkun kasvin tai tollasen ruukun, missä on tommonen oksa ja sitten penkin, jotta sit tulee ihan kiva. Ja sitten nojatuoli ja sohvapöytä. Ja no joo, elikkä sit mä vaan laittoin tonne kaikkea krääsää, yritin saada ja tonne löysin tollaset kivat esineet tonne kylpyjen päätyihin. Ja juu. Eli sit mä lisäilin lampuja, että tuolla ei ole ihan pimeätä. Ja sitten seuraavana mä ajattelin laittaa tonne jotain muutakin krääsää. Ja sit mä laitoin tonne seinille tollaset tarrat. Onkos noi seinätarrat? On ne varmaan. Ja rupesin tekemään baariosuutta ja etin niitä juomajuttuja, mitkä tuossa kylpyläpäivässä tuli. En löytänyt, mutta loppujen lopuksi löysin ne sitten kumminkin. Ja pöytiä mä mietin kauan, että miten mä laitan ne. Ne ei näyttänyt oikein järkeviltä mitenkään. Mutta päätin sitten lopuksi laittaa ne tonne kumminkin silleen perus, tolleen vain noin. Ja mä en tiedä näyttääkö toi tosi tyhmältä, mutta mä unohdin vaihtaa noiden tuolien värit tollaiseksi ruskeaksi. Mutta ehkä se on ihan ok noinkin. Ja sit mä vaihan ton
suihkulähteen paikan silleen, että se on heti tuossa oven eessä, kun tullaan. Ja sitten mä laitoin lisää tollasia bambukasveja tonne noin, että tulee vähän jotain edes tuonne. Ja sitten mä löysin uuden lattian, kun mä yritin tehdä tollaista kuvioa, ja sitten mä kokeilin, että onpa kiva. Näinhän tää on tosi hienon näköinen, ja sitten mä tein ton kuvion eri värisistä samoista kaakeleista, eli nyt toi koko lattia on siis kaakeleita, mutta mun mielestä on paljon kivemman näköinen kuin se puulattia. Ja vähän erilaista tekstuuria kuin pelkkä peruspuu aina. Ja tossa välissä ne hyllyt oli siis löytynyt, ja tein vielä tollasen tason tonne taakse, että saadaan jotain tonne. Ja siihen tollainen hieno espressokone, joka on tullut kimppapuuhassa, että vähän kaikesta kaikkea edelleen. Ja noi on duunipäivän tollasia niin kuin väliseiniä, mitä ne nyt sitten onkaan, en tiedä. Ja joo. Yritin sitten laittaa tonne jotain mattoa ja julistetta seinälle, taulua. Sitten mä tein tollasen, mutta sekään ei ollut hyvä. Ja no joo, sitten mä vaan laitoin tonne tollaset sohvat ja sohvapöydän. Ja sitten mä löysin noi hienot isot lamput, joita mä en muistanut edes, joten mä laitoin sen yhden tonne sitten noin. Ja no joo, sitten alkoi yläkerta, eli mä kopioin kaikki samat lattiat ja kaikki tuolta alakerrasta nyt ekana tonne. Ja aloin laittaa ikkunoita, eli mä en ollut laittanut noita vielä valmiiksi, koska mä en oikein tiedä sopiiko ne sinne vai eikö. Mutta kyllä kaikki tilat tarvitsisi oikeasti ikkunoita, toi on kunnon ikkunapaikka, mutta mun mielestä toi ikkunat toi tosi paljon sellaista mitä se on, avaruutta tonne noin, että saatiin vähän. Ja esimerkiksi toi jookatila, jota mä tossa nyt aloin tekemään, niin siitä tuli tosi pimeä. Se ei oikein ollut sellainen, mikä houkuttelisi ihmisiä joukaamaan. Niin mä sitten laitoin ikkunoita ja huomasin ongelman, että toi mun tehosteseinä ulkona meni pilalle, mutta ihan ok se vieläkin oli. Mutta toi logo on nyt sitten tolleen, että se näkyy tuolta salin ikkunasta. Ja tonnekin tuli juomatarjotin ja penkki. Ja no joo. Sitten mä ajattelin vielä vaihtaa ton lattian puulattiaan, koska mun mielestä joogatilassa pitäisi olla niin kuin puulattia ennemmin kuin tollainen kaakeli. Ainakin mä mieluummin jookaisin puulla kuin kaakelilla, kylmällä lattialla. Mutta joo, sitten mä tein tonnekin tollasen suihkulähteen ja muokkasin lattiasta tollasen ja laitoin sinne noita meditointijakkaroita, jotka on mun mielestä ihan kivoja. Sitten mä tykkään noista kuntoilulaitteista, jotka tässä lisäosassa tuli, joten mä laitoin sitten ne tonne ja tein tommosen midi-kuntosalin tonne noin. Ja sitten tossa oli niin paljon tyhjää tilaa, että mä vaan tein siihen jotain oleskelutilaa taas kerran, koska ei oikein ollut inspiraatiota tehdä mitään muuta, enkä mä keksinyt oikeasti mitään muuta tonne. Joten aika perustollainen ja sitten tommoset kaiteet vaan portaisiin ja tolla lailla, että tosta tuli tollanen kiva. Ja no joo. Sitten mä rupesin miettimään vielä noita lattioita ja vaihoinkin tuon kuntosalin lattian. Ja sitten mä sain idean, että mähän voin tehdä niin kuin ihan oikein uima-altaan tänne, koska tämähän on kylppylä, niin pitäähän tälle oikein uima-allas olla. Niin mä sitten päätin tehdä tonne tällaisen uima-altaan ja laitoin sinne tällaisen valon pohjaankin. Ja no, en tiedä onko toi nyt kovin järkevä, mutta ainakin täällä on nyt uima-allas. Ja tossa oli tällaisia jotain ihme varavalo-nimisiä koristeita, joita mä sitten päätin laittaa tuohon ympärille tollasiksi niin kuin reunuksiksi ehkä ennemmin. Ja no, tuli siitä ihan kiva, eli se näyttää nyt niinku tolta. Ja sinne vielä pöytä, johon tuli juomatarjotin. Ja toi oli niin pimeä, että mun oli pakko lisätä tonne vielä aika paljon lamppuja tonne yläkertaan, koska siellä ei nähnyt pimeällä yhtään mitään. Ja sitten mä vielä tonne ulos tonne terassille laitoin tuollaisia joogamattoja, missä ei ole sitä joogaohjaajamattoa, että tuolla niinku itsenäisesti voi joogailla. Ja sitten tonne ulos vielä suihkulähteitä. Ja sitten mitäs muuta mä tein? Laitoin sinne vaan suihkulähteet ja siinä se on. Siinä on kylpylä ja tyylisesti nimi Oasis Springsin kylpylä. Mä en nyt osaa lausua mitään, mutta loppuun vielä vähän pätkiä täältä kylpylältä ja toivottavasti piditte. Moikka! Isk.
Aha.